Morjesta kaikille. Pitkästä aikaa taas videon pariin autoratissa handsfreellä. Katse visusti kohti tietä ja menosuuntaa. Treenaamaan menos, niin nousi tossa pohdintaa, kun nyt on noin Enduron MM Vierumäellä ja kesällä tulee Crossin EM sitten Heinolaan, niin tosta mitä asiasta jutellut ja kuullut ja toki itekin seurannut, niin on hämmentävää, että miten huonosti sitä on markkinoitu. Ja en toki toivo, että sanalla huonosti kun sanotaan, niin veettäis hernettä nokkaa tai vastaavaa enemmänkin rakentavana palautteena, jos sen toki itsekin kääntää niin päin, että sit olisi voinut markkinoida ehkä tehokkaammin. Heinolan kisoista ei meinaa löytää edes hakusanalla netistä mitään. Endurokisoja en oo ihan hirveesti esimerkiksi Lahden katukuvassa nähnyt. Niin se on jotenkin surullista. Kuitenkin puhutaan niinku EM- ja MM-tason tapahtumista, niin se on surullista, miten vähän niistä otetaan irti. Siihen nähdään, että laji sais näkyvyyttä, tapahtumat katsojia. Ja edelleen se, että niihin ruvettaisiin panostaa niin kuin muihinkin urheilukisoihin. Tai no väärä sana ehkä muihinkin, mutta joihinkin urheilukisoihin tai tapahtumiin niin kuin ihan tapahtumana, että sinne haalittaisiin perhettä ja oheisohjelmaa, eikä pelkästään sitä perinteistä makkara- ja sämpyläkojua ja kahvikojua, missä sinänsä ei ole vikaa, ei sillä, mutta se, että oltaisiin ajan hengessä ja siinä, että ne olisi oikeasti perhetapahtumia. No, sit päästään rahakysymykseen, taas rahahan se tarkoittaisi ja rahan tarvetta, että niitä pystyttäisiin haalimaan sinne ja kustantamaan ne, ja se vaatisi tiettyä menekkiä ja sellaisia lajia, että on paljon keliriippuvaisiakin, mutta siinä on iso työsarka ja olisi toki iso mahdollisuuskin, lähinnä niin, että ne ei katoaisi sitten, tai välttämättä ettei katois kokonaan, niin ainakin pysyisi vahvana sitten Suomessa tapahtumina, koska niillä on paikkansa täällä, mutta jotenkin toivoisin, että se vaatisi isompaa panostusta. Mut se, mistä raha tulee, niin se on toki niin yksilöurheilus niin kuin tapahtumiskin, niin se toinen hyvä kysymys, koska persnettoa ei voi oikein tehdä. Mutta tällaisia huomioita sitten tähän sunnuntaihin ja edellisen videon jälkeen niin aikaa taas kulunut, mutta laitellaan näitä tälleen maltilliseen tahtiin ja saa käydä kommentoimassa tai heittämässä omia ajatuksia, että miten niistä saataisiin sellaisista tapahtumista isompi hyöty irti, milloin olisi paikkansa Suomessa ja saataisiin enemmän vielä väkeä lajin pariin. Ehkä niitäkin, ketkä itsessään se laji välttämättä sytytä, mutta tapahtumaan ainakin mukaan. Mut joo, kohta ollaan kesäkuussa ja kesä on ovella ja kelien puolesta onkin tässä jo ollutkin paikkapaikoin, niin ei muuta kuin hyvää alkanutta kesää.